kaikki hyvää loppuu aikana. Näin puut ei loppunut vielä, mutta viimeistä Kirunan keikkaa tuli hakemaan. Joko minä saan niin lajalta tämän menemään. Kääntys kerralla. Vähän pöljän malli, tuo on semmonen päärynän malli, niin tämä kääntöpaikka. Se eilettäin kääntyi yhden kerran. Ei se saatana ihan. Eilettäin se kääntyi yhden kerran. Minä tiedän, miten se sattui tuolla ajolinja sille mallille, että pyörähti. Vaikka yritin samaa jälkeen. Milloin eilen illalla minä kävin täältä hakkeen. Eikö kävin kääntymässä tällä niin ei se käänty. En tiedä mikä, menikö minä pikkusen liian isolla kaasulla. Tuo Pepsi-pullo, kun se lääkyttää tuolla laukussa, eväskorissa. Kyllä ne pitäis mennä, ei niistä varmaan tuu 2,5 nippua noin. Niistä pitäis tulla. Minä eilen jo sanoin johtajalle, se kuvan nakkasin, kun minä sitä illalla oli viimeistä kuormaa tekemässä, niin ohi aiosta pinosta, minä otan varttinippua jäävi vaijaksi. Saa nähdä, pitääkö paikka. Tää kahtoo, miten se menee tuon ajon aika homma, että. Minä vähän räknäsin tuossa, että en minä kotiin pääse, vaikka suoraan otan tuolta junosuonnosta, niin kuitukuormajia. Ei minun käsityksen mukaan, niin pitäisi riittää ajoa aika. Niin tää on varmaan täältä tulla pikkutukkia hakemaan. Ja viiä omalla purulla sitten tuonne sahalle. Sitten jos kerkeää käydä kuitukuorma hakkee vielä päälle aamuksi. Niin. Huomenna sitten lasettelee osta kotiin tuon tehtaalle. Kävi purukamassa ja kävikö jäätiedä sitten. No, ei mietitä vielä niin pitkään. Sitten sen näkee, kun. Tänä päivänä lyöpi tauolle piirturin yötauolle. Jotta missä minä oon, kun laitan tauon päälle. Eilettään porskahteli melko lailla tämä polainen rikki tästä. Tuli niitä reikkiä, vaan yöllä kun oli niin kova pakkanen, niin vähän asettu kummasti. Näillä viimeisellä kuormalla niin oikein sievästi poliin noita. En niin kuin väkisi kääntänyt, että se ei hajauta tuota pintaa. Loivilla käännöksillä meni noin. Että se polkee silläksi nämä polannekohat. Niin. Tai mistä se hajosi tuo polanne. Niin. Nehän on asettu piru. Ei sinne mitään, vaikka niitä vaikka olisi asettunutkaan, vaan se vaatte, ne tahtoo isontua sitten. Isontua vain nuo reijät. Pahtui keliikin 9 astetta on ennen. Oi. Tää oli oliko se viis töistä silloin aamulla. Miten se oli täällä se pakkanen, en muista. Tää on kyllä äsken edellisen kuorman kävi hakki. Kellaa ei ole vasta kuin 10 aikaa.
ja päivä alkaa olla jo ajoajan puoli. No ensimmäinen 4,5 tuntia tulee varmaan aika lailla täältä. Pinolle pääs. 4,26 on nyt. Ja sitten on 6 tuntia, kun minä olen kiirunassa ja 7,5 tuntia, kun on takaisin tässä ja sitten tuonne ajaa. Ei helvetiä, minä kerkkiä mitenkin. 6, 7,5. Se on yli 7 tuntia. Se on joka tapauksessa jäätävä. Minä en pajallaan pääse en mitenkään kuorman kanssa edes. Tuo kahtoopa. Annaan katsoa. Jäätiellä on liikennettä nyt, että sillä on monta autoa ajamassa. No, tässä tämä ja sitten on tuossa toisella puolella männystä on koivuja vielä tuolla. Milloin se on semmoisella kohdalla, että se ei ottaisi tuohon mäntyyn kiinni, kun auton nosteli. Oloko siinä? No joo, minäpä hieron lämpimäksi tuon vinssin. Pannaanpa piuhalle tämä viimeinen kuormanteko. No joo. Toivotaan, että nuo soppii kuorma. Tuossa on niinku 2 nippua, kun keskeltä halkaisee ja sitten nuo on tuo. Pitää se perkele mahtua. Pitää se mahtua. Tuolla on sitten lisää noita havuja ja koivuja on tuolla. Toivottavasti noita koivuja ei ole yhtä tuo enemmän, miltä ne näyttää tuossa hangen läpi. Pikkusen lähemmäs tuota vaakkaa, kun se nyt on kaksi kuormaa aika lailla samanlailla tuota heitti. No nyt. Oi, se taas näyttää niin jumalattomalta tämä pino. No, katsotaan. Ei vielä. Tyhjästä oli taas pekulla. Sitten ne näkee, kun tolopat on tänne. Mikä se on tilaa? Oho, näemme siitä kovin kauas pyörähä ja sinne useampi on samalla tasalla. Laittaa, niin ne sitten nuo keskeltä eivät pyöri sitten. No, mikä niinku putittaa leukka. Oho, niin tämä tällä korallisella näki, että nyt riittää, kyllä nuo soppii kuoru. Joo, niin siellä nyt murskasivat taas, kun äsken kävin purkaamassa kuorman.
oli tota taas tohina päällä. Tääkään näitä vähän kuitenkin varalta niin ihan sillä niin kuin laittelemalla laittaa, että tota... Varmasti mahtuu. Ettei vaan tule, että se on lähettävä ottaa puolta nippua viemään. Se syöpi miestä rotallaan. Vai jos jääpi, niin jättää koivu, niin se oli vähän puhe, että tuota... Jos jääpi, niin jättää koivuja ja sitten kysyy siltä maanomistajalta, että tuota... Ottaako se nuo itselleen? Vai noita hirveästi ohtus. No. Elikkä olevan näin painavia, että näitä tohtia laittaa, pystyy laittaa. Ei kestä olla paljon yli tonnin kourallisia. Tuota, jääpi laittamatta kyyttiin kaikki. Satanamoinen ylikuorma. Toivottavasti tuolla ei ole yhtä nippua tuolla hangen sisässä. Se on tuo hangen tasa-alapuolella. No niin, moni pino on valehdellut täällä. Oho. No. Kyllähän siellä kuule mahtaa olla saatana, vaikka kuin mahdoton tulla. Tasaa. Kärry on ollut kyllä vähän niin kuin joka kuormalla alipainoinen, kun mitä on, kun tää ihan täyteen kun on laittanut, niin se on jäänyt aina tuota vähän vaijaksi. Mutta kun ne jättä säästää noita, jos on koivuja pitää laittaa, niin laittaa tuohon auton päälle. Niitä ei niin paljon liian oo kuitenkaan. Vähän köykäisempiä ovat kuin nämä havut. Ainakin tuolla oli tuolla tien päässä mitä otin. Siellä oli varmaan mitään. Ei helvittely, kun kaksi kourallista ollut. No. Vaakaakin nopeampi jalaka on.
Hop. Kummin päin pitää olla. Kato vaan variisse, kuka tää ähkykourallisia yrittää tasata. No tommonen sieltä kun ne on jo mitattu siis. Liuutetaan vähän, että ne menee tasalleen vielä. Oi! Minä olisin vienyt jo aikaisemmin noita, että olisin laittanut kunnolla, kun ei tiedä perkele kuinka mahdollista tuo vaaka kestää ja taas niin kestääkö se mitään 80 tonnin kuormia. Ja sitten toiseksi, että sanon alkaako sitä hirmu huuto, kun kauheita kuormia tuo minne kyllä ruukaa huolen pitää, että ei vaan vahingossakaan liikaa älyttömiä kuormia tuo. No. Oi, saatana sieltä pyörähti. Jaa, se jää tommonen rakoutu. Pannaan väliin kyyttiin, kun se on punnittu. Punnittu kerran. Oi! Ummin pääsin, että pitää laitella. Minkälainen perkele risukasa se on, kun ei mene upota tuonne. Mä pistin kahviin valumaan. Kahviin valumaan. Pani isolla yksi kertaa nelosella viltteripussilla. Ja tein, että kyllä se tuohon 102 siellä niin kuulus laittaa. Tai niin kuin, on niin oikeat siihen. Katsotaan mikä pätkä oli tuolla päällä. Niin, minä luulen, että se mahtaa olla, kun se menee niin syvälle siihen suodatinkuppiin se suodatinpussi, että se mahtaa mennä yli laitojen valua sieltä se vesi, kun se niin perkele laihaa tuli sitä kahvista aamulla, minkä keitin. No.
kokeilla isommalla pussukalla. Suohon kiinni. Nousen niitä jääkameja matkassa tuu. Kuorman kylykki. Kyllähän nämä mahtuu, ei nämä ole ollut niin älyttömän painavia, on vasta kuin 15 ja 700. Oi, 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 oi. Iso jynkky tuonne vielä, kun se soppii. Mahtaa dopstaati sammua se murska siellä, kun tuo nakkaa sinne. Melkoinen tyviileristi on tuolla takapäin taaksepäin meni. Kuinka iso niistä menee läpi? No menneekään niistä, jos se vaan ottaa niin hampaasin kiinni, niin eikö se silloin mene läpi? Melkoisia vehkeitähän ne on noin murskaa. Miten Facebookissa tulee joskus aina siinä niitä videoehdotuksia, niin siinä näkyy joskus aina niitä, kun ne jotkut japanilaiset, kiinalaiset, mitä ne on, niin laittavat jotain ihan kaasupulloja ja semmoisia pyöreitä sinne murskaan. Niin helvetti on se kyllä käsittämätön laite, että se imaa se pyöreän säiliön sinne murskahampaiden väliin. Anna takanippu täytti tai täytteen painot. Siinä alkaa olla, kun nuo vielä hipistelee omille paikoille. Siinäkö se alkaa tietenkin olla, mikä tuossa on rako. Miten tuo meni oikeastaan aika hyvin nyt. Vähän löysi. Kato, onko Solomu saatana tuossa kettingissä. Siinä on tuossa puu, mitähän tuosta tulee. Katsotaanpa suunnilleen. Puoli nippua vähän reilu. Riippuu kumpa ne tulla on tuossa korkeamman kohan alla on lumeissa noita puita. Puoli nippua, sitten tuossa on kolo, joku varttinippu on tuossa ja sitten noita koivilla ne perkele mahtuu. Saattaa olla, että se menee se minun varttia vaille veikkaas oikein, mitä minä sanoin jo eilen illalla.
Joskus menee hyvin yhteen, joskus jopa puoli kahteen. Oliko se pangolla tuolla laitin? Ei, saatana se mahtaa tippua tuolta. Pois tuon latuus tuolta. Apapapa, eläpä osuus. Noin. Katsotaan vähän taaksepäin. Se on tulopan takana siinä. Oi tuolla on muuten pohjapuut, ne pitää muistaa ottaa. Vähän vähemmäksi lumia ja jäätä siitä, että sattuu, että joku sattuu pyörähtämään reunalle, niin eivät tipu tien. Miten ne oli niin ristironkkelissa siellä? Kaksi pirulasta tuonne matka. Siellä kestää kärryn 6 tonnia laittaa ja auto on 5 tonnia. Niin ollaan vasta lakipainossa. Tänä tuosta tuo porkkana möörotti kääntää tosi. Ei ollut paljon siellä.
Paljonko tuossa on pohjallissa? Otetaan ainakin sitä samalla. Saadaan vähän varmempi tulos. Oho. Läpä luikerteli. No mä tuhollaan, että kun se on vähän alempana tämä etureuna. Sitten vielä testi, että onko täällä kaikki. Kylläpä ne on. Kylläpä ne on. Sitten siirrätään vähän ette. Saa vitusta tuohon puun toiselta puolelta. No koivut ja havut matkaan. Olisiko tuo niin hyvä tuuri, että se tuota liikkuu, sitten ei tarvitse jousia nostaa. Siksi ne, jos joku ihmettelee, että ne onko lokasuojat niin ylhäällä, niin yksi syy on just isä tämä, että jos pikkusia pätkiä siirtää, niin ei tarvitse kelata aina niitä jousia. Jousia ylös, niin tota, se on piru hiastus. Ja otetaan mä käsijarru pois. Ei se maha liikkua. Käytti vähän takanapäin, missä kohti ne on ne puut. Nyt ne vissi alkaa. Pannaanpa kahvipuun butelliin, kun se on valmistunut tää. No, missä se on se pussi suuntaan vittu. Filteri lyöttu. Ihan saman näköistä tämä on isolla hippussilla kuin pikkupussilla on. Vielä tuli kupillinen itsellekin. Virrat pois. Älä huoli, kyllä tähän vähän enempi tuli makua tähän kahvaan. Vähän enempi maku. Perkele kettingi tänne on vielä pitää levitellä. Hanskat jääkö no. Otetaan toisilla hanskoilla. Toisilla hanskoilla. Ei noita kylläpä tässä maastapäin kun kahtoo niin paljon näitä olevan näitä puita. En uskalla sanoa yhtään mitään ennen kuin ne nostettu kyytti. Siitä otetaan koivulohdit. Näytäisikö semmonen autto on kuitenkin noita havuja, niin onpahan painaa. Näistä ei hirveitä painele näin.
koe. No, kirjoittapa. Meinaispa lähtee ainut mäntykö kohta tienlaajasta matkaan. Ei noista tuppali mitään. No, sille samaa kohan. Pääasi, että sitä ei tarvi mitään yhtä nippua alkaa kulettelemaan ja kyselemään, että mitä hänet tehdään. Silviisi. Ihan sopiva Savotan lopetuskuorma. Täällä ei varmaan enää ole. On. Täällä on 6 tukki. Olikin tässä tuota... Oho. Pikkutukki. Tuolla on pikkutukki. Saavi viiä tuota pikkutukkien mukaan, kun ne sillä sahalla on muuten, niin no, no, 6 tukit meille. Ei se aivan mennyt, pitänyt paikkaansa se minuutta vartin jääpi vaijaksi. Ja tämä pikkusen enempi jää. Vai ei se kauas heitä? Kauas heittänyt. Ja siinä on mutkapää ja se on ulkona roikku tuolla. Yleensä se on, kun se tuossa itekseen nivun päällä kääntyy, niin siellä joku järkyttävä mutkaleiresti on tuolla, niin se rösöttää vähän joka suuntaan. Siinäkään ne mahtaa olla. Enkä minä. Enkä minä enemmäksi voi muuttua. Oho, mikä helvetti. Miksi nämä tälleen? Nyt ne on vähän parempi. Kiinni ja niin sanotusti kaatokorollisen laittaa tuohon päälle. Sillä on joku pätkä menossa ja rungon väliin tippumassa, joten tämä se siinä. Noija. Tuo vielä tuo. No se katon siinä. Kokeillaan vielä tuosta, olisiko tuohon laitettu pohjapuista. Ei. 6 tukki on nostettu täältä. Justiinsa tuon takia kannattaa vähän kokeilla laajemmaltakin, että tuota. Jos ainakin sattuisi olemaan. Jaha, eipä tietenkään se sattunut kohdalla. Se jäi 5 tonnia vaijaksi. 49 mennä jo yli kuormalle pikkusen. Oi oi oi, kun lähti lento.
saamat telefaksia, kun oli laittanut. No. Tämä kyllä meni loistavasti, tämä lopetus. Tuli tämmönen kuormallinen, näinkin iso. Miksi tässä on Jaane ajettu vaan kahta puolen mäntyä, no isottuviin tunne? Onko ne eri numeroja tuossa? Semmonen, ei kase, nyt täällä katsota. Jaa, eipä panna noin, kun hän ei lähde kettingin pois. Ylivankuomin nostoa muuten. Siitä ne lähti. No joo, oo. Sepä ois taas tuota... Sen aika, että pannaan tuota... Kamerapää. Puhelinmatka. Sen verran laaha, niin pannaan nämä hienommat hanskat tuota. Vedä käteen. Joo. Hyi. Katohan niin se tuo pikkusen talopan ulkopuolelle. Katohan niin se... Häiritsevästi on justiinsa kumivarsivalo eessä tuo pumppa. Se on vaki, joku oksahaara tai joku semmonen, jossa sattuu olemaan tuossa tolopan ulkopuolelle. Eikä hoksa, jossa pimmeässä sitä sitten lähtee ajamaan, niin sitten perkele on kumivarsivalo pimmeä. Sitten kärry heilahtaa, niin se jonkun oksan takkaa tulee näkin. Täällä on mennyt tuota. Nyt kutellaanpa löysäksi. Tää on vähän niinku kippeätä tavaraa käsitellä, kun alkaa irrottamatta, se ei mene tiukemmalle. Mihin se tartti? Oksahaara tuli. Nyt se on tullut väärällä puolella. Vähän paremmat nämä hanskat tuota, tässä kettingin laadussa, kun nämä ei tuota... Ei ole niin nihkeä tuo kämmen osa, niin luistaa tuo kettingin paremmin. Nyt se on se tekerän talavihanskossa, niin ei helvetti, sehän menee rullalle se nahka siitä kämmen osasta. No joo. Tää tämä käymän kiruunassa.
Kiruunassa on mutka. No. Tää oli värkkäsi. Oi. Voi. Mikä tämä Oulun poliisi, kun tämä Oulun poliisilaitos kelekkaili ja sitä itki. Näin viime viikon loppuna kävin kelekalla, niin kävin sitten tuolla tankilla, kun kävin. Siinä jalkakäytävällä, jossa kävin pyöräyttämässä ympäri. Kypärä oli tuossa käsivarressa. No niin justiinsa poliisit tuli tikuanilla siihen. Pihalla, tankille, me kävelivät sinne sisälle. Eihän no me kättä nostivat vaan. Oman kylän poliiseja siinä oli. Eikä ne sano mitään, kun siitä lähti kaksi kelekkaa minun etupuolelta tankilta. Niin. Sitä ne lähti jalkakäytävää puottamaan sinne ruokakaupalle päin. Ja se tuli melkein heti se poliisiauto vastaan, eikä se siihen välittänyt. Niin tuossa oli just se Oulun poliisilaitoksi, että kun paljon havaittu semmoisella paikalla, missä ei saa kelekalla ajaa, niin jälkiä. Se on kyllä ihan naurettava sääntö se, että ei mukaan jalkakäytävää pitkin saa esimerkiksi ajaa jonnekin huoltoasemalle, jos se on vaikka 100 metrin päässä. 200 metrin päässä. Voiko se tahtoo olla, että se pitää siinä vouhottaa sitten jalkakäytävällä tai kävyliikenteen väärällä. Kohta 300 kilometriä jo tullut tälle aamulle. Eilen tuli 550, tästä tuli 7 kilometriä. Tuleeko tänä autoja mistä suunnasta? Menikö se liian pieni vaihe päälle? Heti en tänä tulee joku vasta. Ykkönen meni, niin se on niin piruhias vaiheessa. Sitten kun siitä vaihdat isommalle, niin se heti hurauttaa tyhjiä. Aamulla tota kakkosella tullut aikaisemmin tuohon. Eilen tuli yhdellä kuormalla ykkösellä tuohon, niin pikkusen liian niin hias vauhti on se. Alkoi heti potkimaan tyhjiä tuohon kärry vähän, kun se puttoo tuohon vähän niin kuin ojan laijalle, niin se siinä löi tyhjää, vaan minä kerkesin lyödä tönkkilukon päälle just vähän ennen kuin se löi tyhjää. Silviisi.
Räntäsateista perjantai aamua rannikolta. Saarisavoota kutsuu, eli paluu arkki. Mulla meni eilinen päivä niin melko naftille, että kerkesi kaikkien aikojen puitteissa kotti. Hallille en olisi kerennyt, mutta kottiin kerkesi. Tuli sieltä Kirunasta, niin havuja otin vielä tullessa sieltä. 40 kilometriä tulin alaspäin siitä, mistä ajoin niitä energiapuita. Eikö 50 kilometriä. Ja otin siitä havukuitukuorman tänne rantaa sitten. Puottelin tulemaan, niin sehän 9 tuntia 47 minuuttia oli ajoaika ja 14 tuntia, oliko se 33 minuuttia, oli kokonaispäivän pituus ja 667 kilometriä ja joku 100 metriä siihen päälle, niin tuli kilometri. Se oli aika työntäyteinen päivä. Siihen vielä 3 kuormaa ite purin ja 3 kuormaa tein. Niin ei tarvinnut illalla paljon unta houkutella enää. Minä olin silloin mitä se oli? Varttia vaille 6 olin kotitalo eessä. Täällä on aste lämmintä on Kaaliksissa. Kuten kuvasta näkyy, niin kakka lentää. Kakka lentää, joo. Mä tarvittaa muisti aikana tämmönen väliaikaraportti laittaa, että hengissä ollaan se levitty. Siellä on yksi aato tulossa tuolla jäällä, mahtaa jäällä tällä hetkellä olla. Pitää alkaa sille huutelemaan tuolla rätisijällä, niin katsotaan mitä keksitään tälle päivälle. Meillä perjantain kunniaksi lumityöt tekaasemassa kotipihalle. Alkaa olla palannetta jo niin paljon, että tuosta Audista niin puskurihelma otti jo kiinni, kun tästä valtatieltä kääntyi pihalle, niin että pitää ottaa tuon pyöräkone ja käydä palanteet pukkaamassa. Eiköhän ole siinä kuvalla, kun siinä naapurit pihalla tousi. Ei viittinyt, siitä olisi tullut mittakkainen, olisi tainnut plurrata sitä pois. Melko paljasta, vaikka sitä suht paljon on lumitöitä sillä on tehnyt, että on kyllä irtolumeet, on linkannut ja muuta pois. Kyllä siinä vaan tulee sotattua aatolla aina sen verran, paljonko se sattaa lunta, niin melkein. Mitähän tuossa se on? Ei se saatana 20 senttiä. 15 senttiä on vaikka paksuimmillaan olla. Oli se luja. Niin näette, että eikö meillä hieman tommonen planeerikin kaaha, tommonen tasottelukaaha. Niin näette, että ei sillä saa irti, vaan eihän siitä kun vähän kulmalla kaivoo, että alakuja, niin kyllähän se sitten alako sukeltamaan kaahaa. Kanteli siitä seinän vierestä, mitä on varjon puolella. Katto, viime yönä tuli katolta kaikki lumeet alas, kun se meni plussalle. Niin. Sehän on nyt hyvä aika kantaa ne pois siitä. Tuskin siihen enää niin paljon tulee lunta. Enää samanlaisia määriä tulee alas. Mulla oli Facebookissa muisto nyt alakuviikosta, niin tää oli niinku vuosi sitten niin samalla viikolle tein tuon lumihomman. Se meni viime vuonna ainakin niin nappiin. Nappiin se ajoitus. Ei tarvinnut sen jälkeen enää.
joka minä pari kertaa kolalla tai työntelin kolalla. Se satoo pari kertaa siinä, mutta nyt siinä on tilaa mihin pukaa taikku. Monta metriä leveni vähän. Semmonen, mitä se kello on, se puoli viisi taitaa olla. Lähtee tuota kauppa ja raahotto pyhiin. En kyllä tee pyhän aikana mitään. Kelekalla saatan käydä ajamassa, vaan mitään muuta en kyllä tee. On niin vetopoos. Sen verran tuota oli työntäyteinen viikko siinä. Semmonen, vaan minä päteröittelen menemään tässä. Katastellaan.